Moro! Tiedättekö te, kuinka paljon suomalaiset rakastavat kahvia? Suomalaiset ovat vuodesta toisen maailman innokkain kahvin juoja kanssa. Suomalaiset käyttävät paketettua kahvia vuosittain noin 10 kiloa henkeä kohden, mikä vastaa noin 5 kahvikuppelista päivässä per henkilö. Kun suomalaiset kutsuvat vieraita kotiin, pöydässä on tavallisesti kahvia ja kahvileipää. Perinteinen kahvileipä on makea levonainen, pulla, korvapusti, kakku tai pikkuleipä. Nykyään makean kahvileivän lisäksi tarjolla on usein suolaista kahvileipää. Suomalaiset syövät keskimäärin noin 9 kiloa kahvileipää vuodessa. Rakkaus kahviin näkyy myös suomalaisissa sananlaskuissa. Esimerkiksi, terroristin voi aina pysäyttää, mutta kahvin himoa ei. Pidättekö te kahvista?